Mitä Flipper tekee? Täällä on radio. Parkkihallissa ollaan. Niin, ehkä... No, jos Raminovis katkos ton oven täällä takana. Form up. Check the door. Ja suojataan muut täältä parkkihallin puolella. Ja täällä on A-salva. Portakodos. Laitan petki. No, lähdetään sitten vasemmalta puolelta kiertää. Jos Henk menee ensin ja sitten Flippen ja sitten Rami ja mä tulen perässä. Joo. Tyhjältä näyttää. No, käydään sitten katsomassa se toinen alue. Mulla on Sigi, toi konekivääri ja sitten taser. Niin, onks sun Ramin navitsilla? Pistoli ja kaasuheiti. Okei. Okay. On Breacher ja sitten tämmönen SMG. Okei. Okay. Pitäskö lähteä, tai vasta lähteä silleen, että Hanks lähtee ensi ja Flippen sitten. Sitten joo. Vaikka Ramia. Niin sitten minä. Alright. Et menkää siinä parina. Joo, siinä oli... Portakoalla oli... Hei, sitä ei näkynyt tossa. Sitten kaasu. Sitten on eliminoitu. Jatketaanko ylöspäin sitten? Joo, jatkakaa varovasti. Ovi. Tyhjä käytävä. Tossa on kulma tossa niinku... Tossa vielä, et mä voin sen vaikka vielä optimointilla kattoo. Selvä. Arvi. Okei. No, saa toimia. NYT. Huono kaasu. Ja siellä on toinenkin ne pääty. Joo, mä voin heittää... No joo, okei. Okay. Protti oikealla. Mä laitan sen pitkä. Jaa, mulla ei ääne. Tai voi hyvä tässä. Ei. Kaks. Joo, seuratkaa tuo. Yskivät. Onks jollain taseria? Mulla. Mulla. Lesten, lesliittari. Joo, teisotkaan. Ammun jalkaa. Joo. Ravinnon, katso sitä vasemman puolen. Joo. Iso huone, toin kaksi kerrosta. Tiputti molemmat, molemmat tiputti. Toinen ei ole vielä antautunut. Fuck you. Okei, okay, tehdään silleen, että Hanks menee suojaamaan tuota oikean puolesta. Jop. Ottaa panttimannit ja typpen suojaa sieltä. Suojaa keskittää. No. You're all products of a corrupt government. Nää on muuten tota kustomääri näitten. Joo, mä mietinkin, koska siellä peleissä ei yleensä kiroilua oo. Joo, nää on kustomääri näytet. Joo. Eli tänne näin isoon huoneeseen. Aukinen ovi tuo toisella puolella. Mä voisin tietysti kaasuttaa koko paikan. Joo, se vois olla, että mun muutama kaasu. Ikkunasta oikein saanut läpi. Vasemmalta yskii. Etenenkö?
Juu, edetkää vaan. Tarkistan ikkunat tyhjä. Okei. Okay. Etenen. Varokaa yläkertaa. Hiputti oikealla. Tähtäin sen. Ovi, vetketän. Yks alahalla. Tähtää ylös. En näe ketään. Toisella puolella. Mä joudun kiertämään sinne. Etenee tänne meitä kohti. Tappusien päässä. Joo, yrittäkää vaan huutaa ja... Kato Henk sieltä... Toinen suunta, toinen suunta. Siellä on joku. Mä otan ton vangiston. Ettei se saa huonoja ideoita. No, mä käyn nopeasti katsomassa. No, tää on portaku. Portaku on suljettu se toinen portaku alapäästä. Että... Joo. Tää menee ylös, jos Rabinovits vaikka vetkeis tän oven. Viimeinen vetke menee siinä. Ready. Onks toi takana oleva ovi vetke? Oh. Okei. Okay. Hmm. Joo, ehkä jos jatketaan sitten varovasti yläkertaan. Joo. Hmm. Joo, Henks voi mennä ensin ja... Klyppen katot tuolta takaa selustaa ylhään. Juoksee epäilty vasemmalla, meni huoneeseen. Tuonne D-huoneeseen meni yksi. Antautu. Muuten täällä on oikealla on ovi aukko. Lupauttaa. Tää huone on muuten tyhjä. Lupauttaa tää vankiksi. Suojaan tätä ovea täällä oikealla. Voi ottaa ramia. Voiko ottaa tän vankiksi? Joo, ottaa vankiksi. Siinä on paita, jossa lukee poliis. Nään epäilyn tai... Eikö toi on siviili, se on antautunut? Joo. Ikkunasta. Näyttäis siltä. Onks nyt siis missä? Niinkun... Nyt tässä mä ja Rami ollaan, niin tässä on ovi tässä tän käytävän päässä ja siitä on huone vasemmalla. Okei. Okay. On muuten yks epäilty. Tuo päälle, mutta... alhaalla yks epäilty antautunut. Sitä ei ollu vielä raudoissa. Oho. Tässä... Voinko mä mennä laittamaan sen vai? Joo. Oho. Täällä on muuten tyhjää. Pysy Filippenin kanssa täällä. Niin, no. Ehkä vois tehdä silleen, että mennään tästä varovasti seuraavaan kerralliseen. Alright. Jos mä avaan oven ja Henks menee sitten. Joo. Seuraavaksi. Elikkä avaan oven. Ja se on lukittu. Jaha, preacheri. Meillä on ovena. Meillä on yleisavain. Joo, eli Klyppen avaa oven. Kädet näkyville, kädet näkyville! Poliisi, kädet näkyville! Tyhjä. Joo, seuratkaa vaan perässä. Ja varmistakaa selustaa. Käytävää. Okei. Okay. No, sitten ei tarvi ampua. Yes. Mut Rami käy kattamassa sen pääty oven ja varmistamassa. Joo. Ja Henks menee sitten varmistamaan käytävää. Joo. Mut saa toimia. Alright. Täällä on tämmönen lobbytila.
Okei, oliks siellä ovessa? Onks sulla Optivandia ravinto? Mulla ei ole Optivandia. Okei. Onks sitten Flippenillä? No, oikealla on epäilty. Sori, mä piittasin vielä. Joo. Pistiin sen taas. No joo, jos Rami hetken aikaa katot selustaa, niin tehdään niin, että Henks ja Flippen lähtee kiertämään tätä huonetta. Alright. Oikealta vai vasemmalta? Jaa, lähtekää vasemmalle. Joo. Right, etenen. Siviili vasemmalla olevassa huoneessa. Täällä on epäilty huutaa, I see one of the shooters, tuolla käytä D:n oikealla puolella olevassa ovessa, oviaukossa. Eiku hetken, onko se täällä? Se on kolmas huoneessa, joku huutaa. I can see one of the shooters, eli siellä on... Pistänkö kaasun sisään? Joo, laitan vaan kaasun. Mä saan vaan tähän päähän huonetta, siinä on sermi ja se huone jatkuu oikealle. Jos mä menen lähemmäs, niin mä voin limpota sen katon kautta tonne syvemmälle. No... Heitä ensin siihen lähelle sen jälkeen sitten. Ja mä... Heitän... Joo, mä käyn sillä aikaa... Ammus. Tosta. No, noin. Sermin takanakin kaasu. No, odot, mennäänkö sisään? Joo, menkää sisään. Heti vasemmalla yksi epäätö. Pudotti. Meen peremmälle. Pidätän tän. Tiputti. Otan raudoita. Siinä oli sopivasti väkivaltaa tossa äsken. Joo. Tää jatkuu tonne loppukäytävään. Tää on ei näkyviä uhkia. Tässä on... Katolle pääsee tästä. Okei. Okay. Asemies. No, käsi on pysähtynyt. Ja... Jos se ei tottele... Tää menee varmaan samaan tilaan täältä. Heikkoen. Samaan tilaan kuin mikä. Se mistä ootte nyt. Mä meneet. Luulisin joo. Täällä muuten clear. Tuun ulos. Okei. Sitten nää ovat pitäis kattoo varmaan seuraavaksi. Aloitetaan tosta kauemmasta. Täällä on portaikko, tossa on suoraan oven edessä 5 metrin päässä. Kaikki muut valmiina? Joo. Joo. Yes. Nyt. Huomas. Yskii. Pudotti. Noitan rautoi. Joo, Rami, kato se. Porta. Tää menee ylös ovi. Katolle. Eihän tää. Okei. Okay. No, Flippen avaa oven. Get me that door open. Ja ready? Joo. And yhteen. Meen oikeelle. Meen eteen. Helikopteri alusta. Vasemmalla ovi auki. Ovi kiinni. Ovi kiinni. Vasemmalla. Joo, korjaan ovi kiinni. Nyt oven aukasia voi loittaa. Valtion rakennus. Valtion ovia. Oi perkele! Tuo pelää. Fakt epäätyy.
Okei, okay, elikkä mennään. Turvakaasu pois heittää ehkä tonne. Joo. Tää mulle kaasa on mulle täsiä. Epäiltä tuli joku. Joku. Niitä oli aika monta. Joo. Sitten... Otin päähän osumaan. Okei, okay, tarkastakaa se huoneen varovasti. Patin luotiliiveihin. Pidä... Okei. Okay. Mä pidän oveen. Käytän epäätyä vaan ihmiskilpenä. Jatkuu portaat alas, ei ketään. Olon ovi tuolla perällä. Okei, okay, jatketaan varovasti sinne alas. Tää menee johonkin lobbytilaan. No. Mitä pystyt tekee? Täällä on radio. Radio? Kuuletko sitä ton musiikin? Joo, Svatin tunteri. Mä en itse kuule ollenkaan peliääniä. Aha. Meen vasemmalla. Yksi epäily oli. No, käske pysähtymään. Se on pysäytetty lopullisesti. Pysäytin, joo. Okay. Se, onko sekin porras käytävä? Ei voi mennä alaskaan. Suunnittelijat on no, rakastanut. Voihan nyt on. Rakastanut porras käytäviä. Täällä! Täällä! Se oli nurkassa piilossa. Oli nurkassa odottamassa. Noni. Tää oli hyvä. Tää oli hyvä. Tää oli hyvä. Ei kannattanut hajaantua. Joo. ihan ok. Joo, hyvät pisteet tuli. Joo, tää oli ihan hyvä. Yes. Se on just toi, kun jos hajaannutaan, niin sitten niinku tapahtuu kauheita. Joo.